No niin, se on Mad Kartsa täällä. Nyt on vähän uusi menopeli. Honda CR 125. Tuli vahettua motovertti pois, tämmösen sai tilalle. Tää on varmaan just ehkä 20 minuuttia sitten tuotiin tää. Ihan hyvässä kunnossa näyttää olevan. Ja ihan uusi Sysikin tanko ja Pro Gripin tupit. Barpedi oli muoveissaan vielä. Mutta eihän siinä. Tuossa tuli tosiaan katteita vähän mukana ja käsisuojaa. Mutta eihän siinä. Yritän mahdollisimman nopeasti kuvata ajovideo. Moro!